kommunsammanslagningen nyttar Sibbo? No nyt on pakko esittää jatkokysymys. Jos ei ole kumminkaan Sipoon päätettävissä loppupeleissä ja tulee tilanne, että nyt Sipoo on mennyttä ja on pakko liittyä johonkin suuntaan, niin mihin liitytään? Om alltså kommunsammanslagningen blir ett måste då, så det här, till vilken kommun eller vilka kommuner bör Sibbo fara med i då? Det finns egentligen tre möjligheter. Det finns den möjligheten att vi går med i Kervo. Det finns den möjligheten att vi går med i Borgå, eller att kommunen delas mellan Borgå och Kervo. Ur en samhällsekonomisk synpunkt ger det ingen mening överhuvudtaget att göra en kommun, Helsingfors, där det bor 25% av alla Finlands människor. Siis yhteiskunnallinen kannalta. Siellä ei ole mitään järkeä tehdä yksi kunta, jossa asuu 25% koko Suomen väestöstä. Se tulee olemaan niin älytön kallis. Helsinki on jo yksi niitä kalliimpia kunta, niin kun katsotaan palveluhinta per asukas. Helsinkihän on ihan samassa kuin näitä pikkukuntia. Eli Kerava, Porvoo tai sitten jako niiden välillä. Mun on pakko tähän väliin sanoa ensin, että mä oon ihan täysillä metropolihallinnon kannattaja. Ja sitä kautta, jos on ihan pakko johonkin liittyä, niin me liitytään Helsinki, Espoo, Vantaa, Kauniaisiin. No mä oon tässä vähän saman linjoilla hänen kanssa, että kyllä se Helsingin suuntaan on varmaan se fiksuun, jos nyt täytyy liittyä. Mutta periaatteessa mä en usko, että liittymisestä on hirveästi hyötyä, koska päätökset siirtyy kauemmas niistä ihmistä, joihin ne vaikuttaa. Sitten sen lisäksi niin sehän on aina loppujen lopuksi tulonsiirto unioni, että joku osa kuntaa sitten kuluttaa leijonan osan ja kuitenkin kaikki maksaa yhdessä. Joo, länteen ja senkin takia, että itäähän me ollaan nojattu tässä oikeastaan koko historia ajan ja se me ollaan nähty. Eli voisi ajatella siinä tapauksessa, että Helsinki, Kerava ehkä. Vantaa on niin köyhäksi mennyt sen sosiaalipolitiikan takia, että ei kannata mennä jakamaan niitä kuluja. Ja se on vielä pointti, että ei missään nimessä niin kuin jaettua Sipoota, että kokonaisena könttinä. Mä oon tässä kyllä eniten samaa mieltä Henrikin kanssa, että Keravaan tai Porvooseen, mutta enemmän Porvooseen päin, jotta tämä lähidemokratia ja ruotsinkieliset palvelut säilyisi paremmin. Ja samaa mieltä kuitenkin, että Sipoo pysyisi kokonaisena mieluummin kuin että sitä jakaisi. Joo, hän heitti tämän kysymyksen, johon me ei oikeastaan haluttaisi vastata vielä ollenkaan. Asiat on niin kesken, mutta kun nyt on pakko vastata, niin tulee henkilökohtainen vastaus. Eli tulen kynsin hampain taistelemaan Sipoon puolesta. Sipoo pärjää itsenäisenä, tämä on hyvä paikka, tämä on hyvä elää ja olla, ja täällä me voidaan kehittyä vaikka mihin suuntaan. Meillä on kaikki mahdollisuudet. Jos on pakko, joka voi tulla eteen, niin olen sitä mieltä, että Sipoo siirtyy silloin kokonaisena. Mä oon nyt mennyt ympäri kuntaa kysymässä kuntalaisilta, mitä mieltä ne on. Paikpisissa ollaan jotain mieltä, Myyräksessä jotain mieltä, mutta hyvin paljon ollaan samaa mieltä siitä, että kunta pysyy omanaan, tai ainakin jos se jaetaan, niin kokonaisena. Ei jaeta, siis pysyy kokonaisena. Ja minä olen sitä mieltä, kun mä oon puhunut virkamiestenkin kanssa, että Helsinki on valitettavasti ainoa, joka pystyy tämän paatin niin kuin viemään rantaan, niin että me pysytään pystyssä. Jos puhutaan kouluista, niin Helsinki on ainoa, joka pystyy ylläpitämään näitä kouluja, ja kaksikielisyyskin sielläkin sitten vielä pysyy yllä.